No niin, tässä on vuosi vierähtänyt ja viime helmikuussa täällä Sakkiliiton uusi puheenjohtaja silloin Eetu Tiivan kanssa juteltiin ja silloin jostain kumman syystä sovittiin, että vuoden päästä otetaan uusi sessio ja täällä me nyt ollaan, että Eetu tuolta nopeasti ehti luennolta tulemaan ja katsotaan vähän mitä tässä vuoteen on niin kuin kuulunut, että tervetuloa. Kiitos, kiitos. Ja nyt jos lähdetään, niin tänä vuonna tässä on oikeasti tapahtunut aika paljon, kun verrataan siihen korona-aikaan. Ja voitaisiin ekana jutella vähän tuosta Sakkiliiton 100-vuotisjuhlasta. Niin millainen siitä sun mielestä tuli ja mitä siihen liittyy? Joo, kokonaisuudessaan ihan samaa mieltä siitä, että aika paljon ollut tämmöinen jälleenrakennuksen vuosi. Paljon on tapahtunut ja totta kai sen, niin kuin se 100-vuotisjuhla oli niin kuin iso ponnistus, ja ainakin mun mielestäni, ja mitä on kokemuksia kuullut, niin tosi onnistuneen onen ponnistus. Että. No mä olin itsekin siellä, ja sehän oli siellä kaapelitehtaalla. Mitä, olisiko siellä ollut 5-60 henkeä vai enemmänkin? Pikkusen enemmän, että kyllä meitä siellä lähemmäs 100 oli. 100 oli paikalla. Niin. Joo, just. Sakkiväkeä hyvin monenlaisilla taustoilla. Jotkut on ollut pidempään mukana, pelaajia, toimihenkilöitä. Joo, ja sitten siellä oli pieniä alustuksia, ja sitten siellä oli yllätysvieras, tai ainakin rivijäsenille yllätysvieras tuolta Fiden puolelta. Kyllä joo, Fiden puolelta saatiin suurmestariemme ottelija Nigel Short vieraaksemme, ja sitten oli muutakin Euroopan Sakkiliitosta, oli niin. Gunnar Björnsson, ja saatiin kansainvälisiä vieraita paikalle. Joo. Joo, se oli aika jännä, kun Short oli paikalla, mutta alkuun sitä ei tuntui vähän niin kuin yllättävältä, mutta mikäs sen sorttihan oli silloin Fiden toiminnassa mukana. Joo. Ja noihan on mukavia tapahtumia, siellä oli ihmisiä, joita ei ole pitkin aikaa tavannut mukaan jutellaan. Näinpä paljon oli, kun näin nuorempana puheenjohtajana aika paljon oli mulle ihan niin kuin uusiakin kasvoja, sinällään hyvin tuttuja nimiä, mutta oli ilot niin kuin tavata. Niin. Ihminen nimen takana. Että. Niin kyllä joo, siis monihan on toimii aikassa ja sitten vetäytyy ja näinhän se menee. Mites sitten, no otetaan tämmönen iso kilpailu, Pohjoismaiden mestaruuskisat ja Heart of Finland, niin mitäs niistä? Sä olit myöskin siinä, Sami Hämäläinenhän tietysti hoiteli aika pitkälti sitä asiaa Jyväskylän päässä, mutta siis sulla oli myöskin rooli siinä. Kyllä joo, no ensinnäkin tietysti niin kuin Saville annettava erittäin iso kiitos siitä, että koko homma saatiin ylipäätään pyöritettyä, että mehän oltiin helmikuun 24. päivän jälkeen aika toisen näköisessä tilanteessa, kun odotettiin, eli turnaushan piti järjestää alun perin Helsingissä, ja tilanne sitten muuttui, mutta päästiin sitten onneksi Jyväskylään järjestelemään kisaa. Samihan siinä niin kuin kantoi tämmöisen organisatorisen päävastuun ilman muuta, että hoitit, meillä on pelipaikka ja kutsutut suurmestarit viihtyy ja heille palvelut pelaaja, pelaajat viihtyy, mutta olin mä sitten siinä niin kuin valmistelu ja tuomarin puolella sitten, että saatiin live-laudat pyörimään ja näin, mutta kokonaisuudessaan hyvällä, aika tiiviillä tiimillä saatiin kisa vedettyä. Ja niin kumpulaisen Kalle oli tuomarina ja siis Hakalan Mika. Joo, Hakalan Mika oli siinä päätuomarina. Joo. Ja oliko vielä Pirttimäen Mika sitten paikallisena. Joo. Että sillä tiimillä. Joo. Ja sitten Samin sukulaiset pyöritti siinä kahviopuolta. Joo, mä olin myöskin pelaamassa. Pelattiin siellä hotelli Versossa, joka oli siinä pääpaikkana majoituksissakin varmaan. Ja sitten oli se Aaltosali, missä pelasi vähän heikommin menestyvät. Ja valitettavasti oli siellä aika pitkässä Aaltosalissa, niin ei nähnyt näitä kovempia matseja, mutta pani merkille 154 pelaajaa 14 eri maasta. Se on aika hyvä suoritus ja sitten niin okei, se pääkisa voitto meni Hollantiin näin Lukas van Forestille ja mikästään Robbie Kevlishvilille ja mut Pohjoismaiden mestaruuspuolella kuitenkin niin Ako Povotti hetkinen. Se otti hopeaa. Alkoi otti hopeaa. Ja muutkin suomalaiset oli ihan kärkikahinoissa viimeiselle kierrokselle saakka. Että. Joo. Ja 6-5, niin oliko se, niin Ruotanen otti hopeaa ja Eero Patola bronssia. Oliko 50-sissäkin? Mitenhän sinne on sielläkin Ralf Reineks? Oli joo, Ralf oli. Ruotsalaisethan näitä seniorisarjoja, niin, molemmat itse asiassa kaikki Pohjoismaiden mestaruudet, yleinen ja molemmat seniorit, siis menivät sitten Ruotsiin.
Joo, niin se oli se Jung Min Seo voitti sen. Naisissa toki sitten saatiin suomalaismenestystä ilahduttavasti. Niin miten se Nazarova, se oli, oliko se ihan voitti? Kyllä. Joo, aivan. Joo, se oli onnistunut kisa ja suorastaan. Joo, sen verran täytyy kyllä sanoa, että oli niin kuin tosiaankin, kun tässä ollaan pari vaikeita koronavuotta takuttu, niin hyvä tavallaan niin kuin lähtölaukausta päästiin taas pelaamaan. Ja joo. Hyvä tapa juhlistaa tätä 100-vuotisjuhlavuotta ja myöskin samalla Heart of Finlandin 30 juhlavuotta. Niin. Joo, ja siis voi mainita, että 10 suurmestaria ja 9 kansainvälistä mestaria, että sekin on ihan mukava määrä. Voitaisiin me samalla hypätä, niin kuin käydä sitten läpi. Mikä on nyt turnauksia ollut tässä tänä vuonna? Mä oon kiinnittänyt huomioon, että nyt on pikkusen enemmänkin kuin virkeitä tämä toiminta. Joo, siis täytyy sanoa, että on muakin yllättänyt, kuinka ilahduttavaa, kuinka paljon, kuinka aktiivisesti ja kuinka paljon esimerkiksi uusiakin pelaajia on tullut tässä alkuvuoden kisoissa mukaan, että kun katsoo täällä areenalla, tässä järjesti juhlaturnauksensa tuossa pari viikkoa takaperin, 60 pelaajaa, Jyväskylässä 80, että nämä on niin ihan ennen koronaakin kun pelaa, niin nämä on niin hyvin korkeita. Ja kyllä. Ja sitten meillä oli se HSL Rapidi, niin tuossa tammikuun alussa, niin sielläkin oli melkein 60 pelaajaa. Ja Turussa on pyöllinyt aika paljon niitä Rapid-kisoja, en ole ihan katsonut, mutta mun mielestä sielläkin on varmaan järjestetty, kun aina on huomattu, että hyvin menee. Ja joo, säännöllistä aktiivisuutta on ollut, se oli hieno nähdä. Että kyllä, ja samaten nappulaturnauksessa oli 45, se on kanssa aika mukavasti täällä areenalla. Se kerää nuoria, jotka moni, ei ole tietenkään vielä selopelaaja, mutta sieltä on hyvin moni näistä kovistakin aloittanut. Sieltä se lähtee. Joo. Ja sitten tämä on vetänyt myös mukavasti tämä areenan nämä tiistai, kahden viikon välein yksi peli päivässä. Se on ollut tosi niin kuin suosittu konsepti ja paljon on niin kuin sellaiset pelaajat, jotka haluaa tulla niin kokeilemaan tai viikonloput on kiireisiä, niin on todennut, että se on niin kuin tosi hyvä konsepti tulla niin kuin pelaamaan yksi peli. Taitaa kuulua sulle kiitokset tästä ideasta. En mä nyt, joku sitä heitti, mutta mä nyt on, no, multa on niitä ideoita tulee niin paljon, että mä en itsekään kyllä aina niitä muista, mutta se on ollut mielenkiintoinen just se, että siellä on noin parikymmentä pelaajaa, siis, ja viimeksikin taisi olla, oliko se Pässin kisan jälkeen vielä, niin se 20 saatiin. Niin mun mielestä se osoittaa, että se on niin kuin ihan hyvällä tasolla, ja just sen takia varmaan kannattaa, että moni on niin kuin startannut siitä, ja se yksi peli on niin kuin helppo. Se on helppo vetää, joo. Ja siellä on niitä vakiokasvoja kyllä, että aina kun katsoo niitä, niin siellä on Pekka Lempeä on pelaamassa suurin. Kyllä, siellä on hyvin tämmöiset vakioituneet, jotka on tätä konseptia kiitellyt. Että joo, mutta siis se tietenkin tarkoittaa, että kun meillä on tämä turnaustoiminta on näin hyvässä kantimissa, niin sehän tarkoittaa, että useimmilla pitää olla lisenssi ja vaan ne, jotka aloittaa, niin voi pelata sen 10 peli ilman lisenssiä. Niin me voitaisiin luiskattaa tähän lisenssitilanteeseen nyt, miltä se sitten näyttää, kun mä kattelin, että siellä on listan mukaan, siellä olisi niin kuin 800. Joo, siis hyvältä sinällään, kun katsotaan, että ollaan aika alkuvuodessa, niin näyttää niin kuin siihen nähden. Että on, kun miettii, että tässä on kuitenkin niin kuin yksi paikka, missä lisenssejä vielä paljon hankitaan, on sitten vasta kesällä, kun pelataan joukkueplistit ja muutenkin pelaa. Tässä niin kuin itselleen aktivoituu kyllä. Ja ollaan niin kuin hyvännäköisessä tilanteessa. Joo, mulla ei ole nyt historiatietoja halussa, mutta et siis tässä on siis 677 normaali lisenssi ja sitten 128 joukkuelisenssiä. Joo. Ja kyllä niitä kertalisenssiä tosiaan varmaan menee sitten vielä. Ja todellakin niin varmaan on niinku ihan hyvä tieto. On, että sinällään näyttää nyt siltä, että luetaan pääsee tästä niin koronasta on selvitty aika kohtuullisilla vahingolla ja nyt näyttää selkeästi, että niin kuin viime vuosi oli jo niin kuin tämmöistä jälleenrakentamisen ja uudelleen aktivoitumisen aikaa ja nyt näyttää ihan selkeästi, että lähdetään kohti niin kuin normaalia ja hyvännäköisillä pelaajamäärillä. Ja sitten on aika mielenkiintoista tämä, että naispelaajia on tullut ihan selkeästi lisää, että en tiedä, onko se sitten ollut jo muutaman vuoden tapahtunut sitä, mutta nyt jotenkin niin kuin huomaa, että kisa kuin kisa, niin siellä on enemmän kuin kaksi tai kolme.
On joo, ja viime vuonnakin nähtiin jo naisten SM-osallistujamäärässä, kun turnaus järjestettiin avoimena, niin siinä oli se kymmenkunta pelaajaa mukana, mikä on niin kuin todella niin hyvin, kun vertaa taas muutamaa viime vuoteen. Että kyllä se on niin kuin näkynyt kilpailutoiminnassa. Joo. Ja se on ilahduttava asia, että saadaan. Kyllä, kyllä. Joo. Siis tämä olisi voinut mennä pari huonomminkin, varmaan. No joo, olisi voinut, ja huon pahempaan oli varauduttu, että ollaan niin kuin sinällään. No joo, hyvä. No miten Suomen sakki? Sakki, nyt tuli numeroita, niin mites Suomen sakin tilanteesta, mitä siitä voisi kertoa? No joo, vuosi sitten mä taisin sanoa, että se on yksi niistä pääpointeista, mihin mä haluaisin, että päästäisiin takaisin siihen vakioituun ilmestymisaikatauluun. Ja täytyy myöntää, että se on ehkä myös asia, missä ei nyt ihan onnistuttu vielä tässä ensimmäisen vuoden aikana, että se on nyt tämän vuoden kakkos-, kolmos- ja nelosnumero on nyt tämän vuoden alkuna tullut, mutta nyt meillä on selkeä suunnitelma, millä me pistetään se aikatauluun. Nelosnumero on tulossa tässä ihan tuota pikaa myöskin jakelun, että se viime vuosi tulee pakettiin. Ja tavoite olisi nyt sitten tässä, että ihan kevään aikana ja lähdetään nyt normaalilla rytmillä, sitten tulee se neljä numero ihan oikein vuoden aikana. Joo. Tuota mitähän. Ja tota, nyt sitten tuossa tota, vuodenvaihteessa niin, palvelupäällikkö vaihtui, eli edellinen oli Kimmo Telenius ja nyt Jorma Paavilainen astuu remmiin, niin mites vaihto varmaan menee sujuvasti, molemmat hallitsee asiat hyvin, mutta mites edellisestä palvelupäälliköstä, mitäs Kimmo Telenuksen toiminnasta voitaisiin kertoa? No Kimmohan on todella niin kuin ensinnäkin pitkän linjan sakkimies ja todellakin pitkä jo ennen kuin liiton palvelukseen varsinaisesti palvelupäällikkönä tuli, niin tehnyt erityisesti tällä Helsingin alueella niin seuratasolla kuin sitten piiriliitto eli HSL:n tasolla niin kuin todella paljon sellaista ansiokasta kisajärjestelyä ja osin näkymätöntä työtä ja huolehtinut sitä, että hommat pyörii. Että ja niin kuin se vuosi, mitä Kimmo nyt oli palvelupäällikkö, niin oli kyllä niin kuin ilo tehdä töitä. Kimmo tosiaankin hoitaa niin kuin kaiken, mitä sovitaan, niin todella niin. Joo, eikä se hirveästi tuo itseään esiin, mutta hoitaa hommat. Ja nyt voidaan sanoa siis palvelupäällikön toiminta nyt, aiemmin ja nytkin, niin se on niin kuin yksi se iso tontti on tämä turnaustoiminnan pyörittäminen, eikö niin? Turnaustoiminnan pyörittäminen, se, että jonkin verran on tämmöistä isäjärjestelyn vastuun huolehtiminen siitä, että isän jälkitoimet, laskutus ja muu pyöriä. Totta kai niin kuin jäsenistön palvelupäällikkö nimensä mukaisesti on palvelemassa meidän jäsenistöä. Niin, kyllä, kyllä. Joo, siis